Ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi, kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tää auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotakaan ei muuta kuin leka käteen tekemä autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Tänään olisi tarkoitus tehdä tuohon Ivecooni, mistä mä muutan matkailuautoa, niin kattokiskot. Hurtin C-profiili kiskosta. Ja käytännössä se menee silleen, että mä pyyhin eka nää tärpätillä, koska näissä on tehtaajilta vähän rasvaa. Sen jälkeen mä vedän Maxonin tämmöstä mustaa spraymaalia matta, mikä on kovuusluokalta 4, koska noi kumminkin ottaa vähän hittiä. Sitten me kiinnittyy tonne kattoon sille, että noi pultataan tosta katon läpi. Ja näitä tulee tämmösillä. Ja sitten aurinkopaneeli tulee kiinni tämmösillä. Ja miten ne kiinnittyy sinne, niin sen mä näytän seuraavaksi. Prikka. Sitten tulee elbultti. Lattaprikka. Ja sitten tänne tulee liima-aineita. Sitten tiputetaan katon läpi ja sisäpuolelta sitten taas prikka ja lukkomutteri. Ja aurinkopaneeli kiinnittyy käytännössä näin. Eli prikka ja pultti painetaan tonne sisälle ja sitten paneeli tohon ja prikka ja sitten taas lukkomutteri. Näin. Tää on vielä kysymys, että saako sitä kiristetty, jollei tää tyyli toimi. Mä pistän siipimutterin tänne sisäpuolelle, mikä osuu näihin seiniin. Mutta ei muuta kuin hommiin. Sitten antaa kuivua ja jätetään kohta toinen pinta. Sitten kun se on kuivunut, saadaankin kiskot ympäri ja sen jälkeen huomenna katolle. No niin, ja sitten lähdetään kauppaan, koska olin unohtanut sitten eilen ostaa tökötteet, millä me saadaan kattokiskot tonne liimattua ja pultattua. Eli ei muuta kuin hi ho ja let's go. Sitten yritetään etsiä oikeat ainetta oikeaan paikkaan. Ihmekään ei ole löytynyt. Me oltiin talonrakennuspuolella. Kävin kysymässä, niin sitten meidät ohjattikin autopuolelle. Elikkäs Simonen liima lähti mukaan, kun Sika 521 UV, säänkestävä liima- ja tiivistysmassa. Elikkä eiköhän ne kattopalkit tällä pysy. Seuraavaksi vaikka tästä sormien napsauttamalla suoraan katolle. Noin, eli sitten tullaankin tänne katolle. Eli otetaan tärpättiä, sieltä pesuainerättiä, kuivarättiä ja paperia, eli pyytään kaikki rähnätä ja röhnätä sitä välistä pois. Tää oli puhdas vesirätti, sitten oli pesuainerätti, sitten oli vielä spaberi. Noin, ja tosta vielä toi rätti. Elikkä tinnerätti. Jes, elikkä, ja sit nää palikat tästä kiinnitetään noista kohtiin. Elikkä ensimmäinen tuli 2 reijän päähän, ja sitten tulee 5. reikään aina uusi pulttipaikka. Eli yhteen tämmöisen 2 metrin tankoon menee 4 kiinnityspistettä. Ja seuraavaksi ei muuta kuin purailemaan ja putsailemaan kattoa.
Noi, elikkä mä käytän tähän aloitusreiän tekemiseen tähän metalliin ruuvia ja vasaraa. Etteikään vanha-aikaisesti, kun saat poraa, niin pora lähtee seikkailemaan. Ei muuten näitten kohdissa ole mitään rautapalkkeja. Ja sitten porataan tällä 8 millisellä, mikä on juuri sen ruuvin paksuus. Ja tästä pikkuterä tuohon pystyy. No niin, sitten on reijät porattu ja huomattiin, että kaikkein paras tehdä niin sanotusti suojossa tähän, kun nyt kun me ollaan porattu, niin tuohon jää kirkastaa metallia. Niin toinen ruiskii maalilla tuolta takaa ja toinen pistää tämmöistä pientä estettä tohon. Rykkäseppa. Noin. Ja nyt kun tää on ollut esteenä tossa, niin se maali vähän niin kuin ampuu itseasi tohon takas, tohon reijälle. Ja jos vetäisi täältä ulkokautta, niin tähän koko puokatto olisi maalissa. Elikkä sisäkautta vaan mennä. Ryikkaa vaan. Seuraava vai? Niin tänne klassikkohomma sitten taas sattui, että kiristellään menemään, mutta ajatuksen mukaan puuttu oli pikkasen liian pitkä, eli toisessa päässä hylsy tuli vastaan. Ja totta kai tämän puolen on kaikki rähmittä ihan tonne räkäiseksi, niin ei ehkä jaksa vetää. Katsotaan, jos kaveri saisi vedetty tuolla avaimella sen, mä pidän pihteen kanssa täältä ylhäältä vastassa. Mutta aina jotakin. Dodi, sitten on pultattu läpi. Joudutaan vielä kaupasta hakemaan lisää tämmöisiä isoja prikkoja, koska toi teline vaatisikin 2 prikkaa. Ja sitten kun tullaan takas, niin vedetään täällä horrorimassa myös tänne sisälle. Semmoinen kunnon köntsä tuohon, ettei varmastuu vesi läpi. Näinhän on sitten kitattu pultit myös täältä sisältä päiten, eli ei varmastuu vettä. Harmi vaan, jos joskus joutuu ottaa pois, niin suottaa olla, että tulee ärräpää. Hold your horses, niin sanotusti. Laitan tänne sitten näiden mutterien päälle tämmöisen töttörön, koska seuraavaksi auto lähtee eristettäväksi. Ja nyt kun se eristetään, niin tänne jää tämmönen mutterin kolol, niin täältä saa helpolla sitten uusittua joskus tai otettua pois noin mutterit, jos haluaa. Eikä pääsee kattotelemaan niistä eroon tai vaihtaa tai jotakin vastaavaa.
semmonen. Mut kiitos kun tsekkasit videon ja laitahan toki kanava tilaukseen, niin auto on vielä aika pitkälti kesken. Ei muuta kuin seuraava video. Se on moro.